Tervetuloa! Oliko se oikeudet katoaa? Eikä katoa, kun hyvää joulua piti sanoa, katsoi. Intro pitää kuvata. On intro jo! Tervetuloa, On meillä intro! on jouluspesiaalia. Tervetuloa! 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 Äkkiä me kuusipala. Ja me lahjat. Ei Minä annan kaikki lahjan! on hyvin. Minä annan lahjan! Minä annan! Noniin. Ensin Alex. Elikkä... Tästä se löytyy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Toi on eka osa lahjaa. Ja Kasperi. Kiiltävää lahja. Oi kiitos, kiitos. Tämä on juuri se mitä me kuusi. Hei, ne kyttilät meillä sammoa. Anyways. Kiiltävä lahja, voi kiitos. Se ei oo ainut lahja. Kasper, sinä saat toisen lahjan minulta. Ota. Mä otan sen turvalliseen paikkaan se sinun lahjasi. Tää on liekestäinen joulu. Ota. Kasper, ota. On vähän katossa. Kasper, tää on varollinen lahja suhteen. Oon varovainen tämän lahjan kanssa. Rakentaa, onko sä introstali? Ei, mä arvasin. Ei, mun lahja! Hieno lahja. Niin. Jatkakaa. Jatketaan. Minun joululahja meni rikki. Ei tupessa ensimmäistä kertaa tämmöseen. Noin. Ensin kun läpät haastaa, ei tuossa. Noin. Se läpi kuppaa. Heippa ja hyvää joulua.